No joo, näitä rupes kaikki mahdolliset tutut ja tuntemattomat näitä jokkisvideoita tekemään tänne, niin pitihän se sitten ittekin ainakin ruveta kuvaamaan jotakin, että tässä pitäisi ruveta tekemään tällaista uutta 600 syksyllä kotiralliin, että en mä tiedä mitä näistä sanois. Tämmönen hiekkapuhallettu siviili ruvettu tekemään aikanaan ja hylätty, niin ruvetaan tästä nyt sitten katsomaan, jos tästä saisi jotakin vilmiä ja jonkunnäköisen videosarjan vaikka tänne YouTubeen tehtyä. Katsotaanhan tuossa kun vähän leikellään ylimääräisiä, että mitä kaikkea siitä lähti pois. No joo, siinä 3 tuntia pyörittiin rälläkän ja plasman kanssa ympäriinsä, niin. Sieltähän alkoi vähän peltiä häviämähän ja siihen saapi sitten ruveta tinailemaan paloseinää ja pyöränpesää ja etupaloseinää. Sitten vähän tehdä etupäätä siihen ja ruveta suunnittelemaan, että millä tyylillä tähän tekee takapäätä. Onko kynkkä pop vai mennäänkö tolopalla ja työntövarrella tämän kanssa? No joo, se on ensimmäinen päivä rakenneltu Fiatia ja. No sinnehän tuli tänään tuo etupaloseinä. Etupaloseinä hyppäsi sinne niin ja siihen vähän mallattiin tankkia ja akkua. Ja mitä parasta, nämä saa jättää käyttöön, saa saranoilla etuluukun. Juman tsuikka on viimeisen päälle. Sitten sinne tuli vähän paloseinälle tuommoista häkkiä aloiteltua. Siihen on hieno ruveta sitten peltiä laittamaan päälle, kunhan ensin takapyörän pesät sinne teköön ja. Joo. No, ne onkin sitten tuossa. En tiedä vieläkö ne tänään sinne pitää mallata vai oisko ne sitten joku toinen päivä seuraavan kerran. Saa nähdä miten tässä vielä tänään into riittää. Joo, tänne piti tehdä sikkikonnella hienoja kuvioita Xää ja sitten vähän tuommoista omaa logoa tuonne noin hyttiin päin näkymään paremmin. Niin. Ei tuu näyttelyauto, mutta varmasti aivan välttävä Kikotin syksyn kyläkisoihin. Että. Ja tätä ei muuten maalata. On sen verran kiva patina pinnassa, että annetaan olla tältä. Hiotaan vaan kaikki luukutkin samannäköiseksi muuten, mutta sponsoritekstit jätetään vaan noilla väreillä mitä niissä on. Niin tuloo oikein maukkaan näköinen pyssy tästä. Joo, eipä siinä, niin katsellaan taas kun jotakin tapahtuu, että mitä saadaan aikaan, saadaanko mitään aikaan.
varmaan sinne syntyi pikkuusen pyöränpässää tälle iltaa. Alkaa kello olemaan sen verran, että joutuu kyllä tältä iltaa lopettamaan, mutta aivan ok. Vähän on tuommoinen tilikkutäkki. Täältä näkyy paremmin, mutta se ei muha onneksi tämmöisessä kyläkisäkorissa haiteta. No joo, se olisi tuo tiistai-päivä siinä. Ja talliin menossa, mutta ennen sitä niin katsellaanhan vähän mitä tässä talven aikaan on tehty. Kinkkukisojen kuplaha, niin siihen on siirretty tankkia ja tehty viimeisen päälle ovipahvi. Kaikkea niinku turhaa liipalaapaa. Vähän oijottu. Meni tuo pilari aika rajusti sisälle silloin siellä, niin se on parsittu siitä aivan hyväksi ja muuten vähän tämmösiä pikkujuttuja oijottu ja vaihdettu etulokasuojat ja etuluukkuja ja kaikkea tuommoista pikkuhommaa. Sitten tällainen toissavuotinen kinkkupyssy. Tähän piti laittaa Simpukan tilalle vaan alunperin tuo hammastanko. Se vähän lähti käsistä. Ja tähän tuli syylärin paikka muuttu taakse. Tässä oli ennen eessä syyläri ja paloseinää eteen. Hallintalaitteita muuteltiin mukavemmaksi. Traktorin pyyhkiä. No ei siitä mä ovi kiinni kantaa olla. Tänne tuli taakse toloppa. Toplinkki. Ja. Ennen kaikkea sinne tuli kentti. Tämä on niinku ehdoton pyssyjen pyssy. Ja viime kesäisestä käenpolttoaccidentistä on toivottu sen verran, että tämä sai pallopaisarinkin, että niitä ei kyllä pitänyt enää ikinä tulla, mutta niin vaan semmonen tässäkin on. Että ja ennen kaikkea komia sumari. Joo. Koitetaan vielä, jos se tuo ovi menisi kiinni. Nui. Käydäänhän sitten tuossa, tai mennään tuohon talliin katsomaan mitä siinä tänään aloitetaan tekemään. Täällä olisi tänään meininki tehdä tänne tuo toinen takapyörän pesä. Pesä olisi tarkoitus sinne synnyttää niin kuin tuo toinen tuli tuonne, että eipä siinä. Katsellaan kun on saatu sinne edes pikkusen pessää heppailtua kiinni. No joo, sinne tuli tänään tuo toinen pyöränpesä viskottua. Mutta sitten kävi ite pahin asia ikinä. Loppu kaasu. Voi. No. Sepä pitää huomenna pullon täyttö ja jatketaan sitten taas, että jos huomenna tekisi tämän pyöränpesän loppuun tänne ja sitten runkopalakin taakse, kun on vähän rempula. Ja. Laitahan tuolta lamppu, niin näköökin jotakin. Niin, sellainen. Tuosta tuli vielä enemmän tilikkutäkki tuosta pyöränpesästä ja sitten kävi vielä perkele mittavirhe ja tuosta olin jotenkin tosi hyvin mittailu, että tuosta kun pistää poikki, niin se yltää. Tuosta kun pistää poikki. En tiedä mitä siinä oikein tapahtui. Joku aivopieru ja tuon saapi nyt sitten hitsailla tuosta vielä. Tehdä pikku täytön. Mutta eipä siinä niin. Tämä osa on varmaan sitten tässä.
Jos seuraavassa videossa katseltais sitten niitä runkopalakkia ja todennäköisesti hattuhyllyä ja paloseinää siihen. Että eipä siinä niin. Katsellaan ensi jaksossa. Kommentoikaa, että kiinnostaako nämä ylipäätään ketään.